voi kun meidänkin isä ostaisi noin määrätietoisesti vaatteita, kun mä kerään silleen niin kuin olalle paitoja. Mut sit kun mä kerään olalle nyt rintaliivejä, niin silloin ne naisten ilmeet ei ole ollenkaan siellä, voiko munkin mies tekisi noin. Joo, mennään ihan toisenlaisiin aiheisiin. Kyllä, eli kohta uutiset vuorossa. Aamun radio-uutisista hyvää huomenta. Euromaat keskeyttävät Kreikan tukemisen siihen asti, kunnes Kreikan kansanäänestys on pidetty. Ruvetaan käymään päivän aiheita läpi. Sen Kreikka-jatkaminen on tietysti oma lukunsa. Sakatti on se Sodankylän alue, josta eilen kerrottiin, että sieltä löytyy maailman mittakaavassa hyvin merkittävä, ellei peräti maailman ennätys määrä nikkeliä, ja tähän sijaitsee suojelulla alueella. Soitamme siis ympäristöministerille. No tässä Ari Virtanen Nelosen uutisista, hyvää huomenta. Haluaisin haastatella ympäristöministeriä tänään lähituntien aikana kameran kanssa tästä Sakatin kaivoksesta. Videokuvaa me tarvitaan joka tapauksessa, mutta tilkuvia saa siltä firmalta vähintään. Tässä on Jama kaivosyhtiö paperi. Joo, onko sä mennyt? No Tahvana Sierno, Nelosen uudista, terve. Joutasko teiltä kopteri taivaalle tänään? Se ollaan kyllä lentoasema suljettu toistaiseksi, sanottiin tuolla vastaessa. Hei Jukka. Helmi. Haluatko kuulla tuotannollisen ongelman? No. Ville Niinistö 13.50 Valtiosalissa, Satu Hassi 14.00 Lasipalatsin Palmusalissa. Iltatoimi. Okei, iltatoimittaa menee sitten Hassiin. Valtiosalissa pitäisi tavata 10:02 ympäristöministeri Niinistö ja siitä pitäisi jututtaa tästä aiheesta, eli miten hän suhtautuu tähän suunniteltavaan massiiviseen kaivokseen. Samaan aikaan siis toi Tomi Peurakoski on tuolla Lasipalatsilla haastattelemassa Satu Hassia samasta aiheesta. Tekniset ratkaisut sovitettava yhteen olemassa olevan lainsäädännön kanssa, ja tämä on niin alkuvaiheessa koko prosessi, että se on onneksi viime hallituksen eduskunnan kaudella parannettiin kaivoslakia. Natura-alueilla ei saa toteuttaa hankkeita, jotka merkittävästi pilaa ympäristöä. Hassi. Jos halutaan Naturasta pois, niin pitää osoittaa yhtä suuri alue. Siihen Sodankylän kaivokseen voisi tehdä varalta rummun sellaista kuvasta, mikä mä eilen ostin lehtikuvalta, koska se oli tasan yksi kuva, mikä sopii siihen. Joo, se voisi tehdä varalle. Täällä ollaan. Käy. Näiden Lapin Sodankylän karujen maiden alla piilevät valtavat malmirikkaudet. Wow.
se kartta siellä olemassa? Että se alkaisi tosta. Mulkki 2 asian tekee se, että Anglo-American kaivosyhtiön malmilöydös sijaitsee Viianki-Aavan Natura-luonnonsuojelualueella. Sä osaat nämä ympäristöaiheet. Kiitos. Kamera 4 varoa. Neloseen. Nyt. Tässä Nelosen uutiset, hyvää iltaa. Sodankylän jättimäisen malmilöydöksen hyödyntäminen on vielä monen mutkan takana.